Moikka ja tervetuloa seuraamaan Camp Harjula-blogia. Näiden blogien ideana on antaa hyödyllisiä ja käytännönläheisiä vinkkejä kaikille ensirakentajille. Ja videoilla toki tuon myöskin omakohtaisten kokemusten myötä esille, että mitä olisi hyvä ottaa huomioon omakotitalon rakentamisen eri vaiheissa. Ja toki välitä myöskin sitä aitoa raksatunnelmaa tontilta. Tervetuloa mukaan! Ja sitten heti alkuun hyviä hyödyllisiä vinkkejä. Kun se tontti on löytynyt, niin siitä seuraavaksi kannattaakin kurkata kuntien ja kaupunkien nettisivuilta erilaisia rakennustapaohjeita ja kaavamääräyksiä. Nimittäin ne määräävät sen, että minkälaisia taloja voi kullekin alueelle rakentaa. Ja sitten siitä seuraavaksi kannattaa siirtyä kyllä maaperän kimppuun. Nimittäin kannattaa selvittää maaperätutkimuksella, että minkälainen maaperä löytyy sieltä tontilta. Ja tämä vaikuttaa hyvin pitkälle siihen, että minkälaiset perustukset sille omalle kodille täytyisi tehdä. Sähkö- ja vesiliittymät muuten kannattaa myös varata hyvissä ajoin sinne tontille. Odotusajat voivat olla useita kuukausia ja sen vuoksi kannattaa olla ajoissa liikkeellä ennen kuin rakentaminen alkaa. Talopaketit ovat hyvin erilaisia. Ne sisältävät erilaisia asioita. Ja nyt jos niistä ei kovinkaan paljon tiedä ensirakentajana, niin suosittelen ihan varaamaan aikaa talomyyjien kanssa ja kyselemään, vertailemaan, mitä eri talopaketit sisältävät. Ja sitten puiden pariin, nimittäin tontilla tulee tehdä myöskin puustokatselmus, jos sieltä puita löytyy. Ja tästä löytyy paljon lisätietoja myöskin kuntien ja kaupunkien nettisivuilta. Ja sitten vielä vakuutusasioihin, nimittäin vakuutukset kannattaa hoitaa jo heti alkumetreillä myös kuntoon sinne tontille. Ja varsinkin sitten, kun siellä tontilla alkaa tapahtua, niin kaikille, jotka siellä tontilla liikkuvat, ovatpa he sitten palkattua työvoimaa tai talkootyöläisiä. Näistä vakuutusyhtiöt tietävät kyllä kertoa tarkemmin lisää. Moikka vaan Päivi! Moi! Kiva, kun tulit kertomaan vinkkejä ensirakentajille. Arkkimer Oy:stä Päivi Merelä. Kertoisitko vähän, että mistä kannattaisi lähteä liikkeelle, kun on arkkitehdin palkannut ja tavannut ja lähdetään sitä kotia suunnittelemaan? No ensimmäiseksi arkkitehdin kanssa kannattaa mennä sinne tontille. Ja sitten ottaa mukaan, tuolta netistä voi tilata tai itse tulostaa, niin kaavan. Ja sitten siihen kaavaselostuksen. Tai ne kyllä saattaa usein olla arkkitehdillä mukanakin, mutta niiden kanssa mennä sinne tontille. Ja sitten siellä näkee ne ilmansuunnat, mitkä vaikuttaa paljon siihen, miten se talo kannattaa laittaa. Ja korkeuserot. Ja se voi heti siinä jo vähän niin kuin katsella, että tämä olisi hyvä paikka. Kyllä vaan. Ja sitten kun ollaan siellä tontilla arkkitehdin kanssa ja päästään niin kuin visioimaan sitä omaa uutta kotia, miten sitten edetään? No sitten tehdään luonnokset. Ja sitten on hyvä, jos asiakas on kerännyt, niin kuin sinäkin olit kerännyt kovasti, kaikenlaisia kuvia ja semmoisia taloja, mitkä näytti ulkoapäin kivalta ja sisältä olevia kuvia ja semmoisia tunnelmakuviakin vaan. Niin, ja sitten kannattaa myös kirjoittaa ehkä ylöskin jotain. Raskalaisilla viivoilla voi kirjoittaa, että kuinka monta huonetta ja kaikkea. Kyllä. Tilaohjelmaa. Joo, ja itse asiassa maaperätutkimus tehtiin myöskin hyvissä ajoin, ja se annettiin myös sinulle sitten tiedoksi. Kyllä joo, joo. Että, mutta joskus, jos on sellainen tilanne, että ei ole mitään hajua, mihin sen talon laittaisi niin kuin asiakkaalla itsellään, niin silloin se tehdään vasta siinä vaiheessa kuin luonnokset. Kyllä. Kuinka paljon muuten kannattaa varata aikaa, kun suunnitellaan kotia arkkitehdin kanssa? Luonnossuunnitteluun kannattaa varata noin vuosi. Et siinä kun tehdään ensimmäiset luonnokset ja sitten käydään niitä läpi, että miten arkkitehti on ymmärtänyt sen, mitä asiakas on halunnut. Ja sitten niitä muutetaan ja sitten taas tehdään. Ja kyllä, siinä tulee asiakkaallekin aina vähän uusia näkemyksiä, kun saa arkkitehdiltä ensimmäiset luonnokset, niin tulee aha-elämyksiä. Niin. Kyllä. Se on semmoista yhteistyötä. Se on juuri sitä. Miten sitten edetään, kun on päädytty siihen, että nyt alkaa näyttää kaikki hyvältä? No sitten ruvetaan tekemään rakennuslupakuvia. Ja siinä vaiheessa on hyvä kyllä, jos on ehtinyt jo, tai rakennuslupaan pitää olla valittu rakennesuunnittelija ja LVI-suunnittelija. Mutta jos on ehtinyt vähän vaihtaa heidän kanssaan
mielipiteitä tai jutella siitä, että minkälaisia niin kuin rakenteita ja minkälaisia ilmastointikanavia pitää, niin se on hyvä, jos on, niitä ei ole selvillä. Kyllä. Sitten tulee ihan viimeisenä ne viralliset lupakuvat. Joo, ja sinne lupakuviin vielä pitää se pihasuunnitelma saada. Jos ei sitä ole siinä pihasuunnitelmavaiheessa, niin laittaa sen yleensä ehdoksi, rakennusluvan ehdoksi, että se pitää joka tapauksessa kuitenkin tehdä, mutta maatöitä ajatellen se on hyvä, jos se on jo ajateltu etukäteen. Kyllä. No mitäs muita suunnitelmia voi liittyä tähän koko prosessiin? No sähkösuunnitelmat pitää tehdä. Ja sitten jos haluaa, niin voi erikseen valaistussuunnitelman tehdä. Ja samoin sisustussuunnitelma. Aikamoinen paletti, mutta tietysti siinä on arkkitehdillä iso rooli pitää kaikki kasassa. Niin, pääsuunnittelija on semmoinen, joka pitää kaiken kasassa, joka tutkii niitä muiden suunnittelijoiden suunnitelmia ja katsoo, ettei siellä ole mitään ristiriitoja. Kiitos tosi paljon Arkkimer Oy:stä Päivi Merelä. Mahtavaa, että sulla oli aikaa tulla kertomaan vinkkejä ensirakentajille. Kiitoksia. Kiitoksia. Oli ihan mukava tulla.